sen renkaat osu maahan, niin sit kulutus väheni ja tehot kasvoi ja päästöstä ei mitenkään katsastuksessa huomata. Niin miten voi olla, että maailma paranee sillä, että poltetaan enemmän polttoainetta? Niin, ja sitten laitetaan välillä vielä uudemmissa, niin ruvetaan lyömään pusta sinne joukkoon. Niin, sekin vielä. Juu, ureaa sinne vähän. Ureaa, joka ei kestä pakkasta. Juu. Sekin vielä. Viikarven liikenneaikana 3, tulee koneen hinaus, kiitos, 35. But they are on this frequency as well. So I that. Yes. Thank you. Onko Viisakin vapaa Eurassa jaksolla? Vapaa Viisakin Bravo jaksolla. Siihen kentän pieleen on joku ulkolainen kopteri tulossa. Joku kopteri. Ilmeisesti. Ja Viikarven liikenneaskauteen siellä kohoteessa 03. That's the same, yeah? Ja Piikarven liikenneaskausten siellä kohotetaan 5 perukselle, kiitos ja 30 ja purjekone huomioiden laskuun 30.